Juu, hei vaan kaikille. Meillä on semmoinen vajaa 15 minuuttia aikaa siihen, että kaikki pääsee syömään. Ja aihe on turvapaikanhakijoiden rokotukset. Mä oon lastenlääkäri ja mä toimin osa-aikaisena THL:ssä asiantuntijalääkärinä. Meitä on kaksi henkeä siellä. Mun lisäksi osa-aikaisena toimii Karoliina Tuomisto, eli me yhdessä muodostetaan sitten tämä varsinainen asiantuntijalääkäri. Ja meidän toimialue on turvapaikanhakijoiden terveydenhuolto ja nimenomaan tartuntatautien torjunta ja rokotukset siellä. Tämä mun esitys koskee siis turvapaikanhakijoita. Jos mä oikein muistan, niin tämä on päivien ainoa luento, joka koskee pelkästään turvapaikanhakijoita. Mä ajattelin, että mä nopeasti käyn läpi termejä. Sitten koska tämä liittyy nyt tähän rokotusasiaan huomattavan paljon, tämä tilanne tällä hetkellä, eli se lukumäärä ihmisiä, mitä tänne on tullut turvapaikanhakijoina, mä käyn sitä nopeasti läpi hyvin lyhyesti lakitaustaa. Huomaatte, että tässä on 20% on ohjeet rokotuksista, ne on erittäin yksinkertaiset. Ja THL:n sivuilta löytyy turvapaikanhakijoiden rokotteet yhdeltä sivulta nätisti lueteltuna. Ja se, mitä mä käyn ehkä eniten läpi, on se, että miten nämä rokotukset on toteutunut turvapaikanhakijoilla. Aloitetaan näistä termeistä. Mulla on tosiaan, mä veikkaan, että 10 minuuttia menee, ehditte kysyä muutaman kysymyksen sen jälkeen ruokaa. Käydään läpi muutamalla sanalla näitä termejä. Eli nyt sitten maahanmuuttaja. Termi on, niin kuin tuossa taisi olla ensimmäisessä luennossa, käytiin läpi, se on jo aika diffuusi käsite. Tässä luennossa, ja siis se miksi nämä termit on tärkeitä silloin, kun puhutaan terveydenhuollosta ja rokotuksista, niin on se, että se status, millä henkilö on maassa, vaikuttaa siihen, että mitkä on hänen oikeutensa käyttää terveydenhuollon palveluita. Tässä luennossa käydään läpi, tai tässä esityksessä käydään läpi turvapaikanhakijoiden tilannetta, ja turvapaikanhakija on siis henkilö, joka hakee suojelua ja oleskeluoikeutta vieraasta valtiosta. Pakolainen on siinä vaiheessa sitten, kun turvapaikkastatus on myönnetty. No nyt sitten näitä turvapaikanhakijoita on niin kuin kaikki tiedätte, viime vuoden aikana on tullut hurjan paljon suurempi määrä kuin mitä on aikaisempina vuosina Suomeen tullut. Tämä määrä lisääntyi dramaattisesti vielä sitten syksyllä siten, että viime vuoden aikana noin 32 500 turvapaikanhakijaa tuli Suomeen, josta joka kymmenes oli alaikäinen. Ne suurimmat lähtömaat on teillä kaikilla tiedossa, pääasiassa Irakista, Afganistanista, Somaliasta ja toki myös Syyriasta. Ja tämä on nyt sitten ajankohtaisesti tilanne turvapaikanhakijoiden suhteen, eli tässä kuvassa näkyy tämä on vuosi 2015, niin kuin näette, niin tässä aika selvästi näkyy tämä, mitä tapahtui syksyllä. Tämä sininen palkki tässä, joka nousee tuonne 11 000 syyskuun osalta, niin kertoo sen, että kuinka monta uutta turvapaikkahakemusta on tullut. Ja kohti loppuvuotta se määrä oli yhä tosiaan huomattavan suuri. Nyt sitten alkuvuoden osalta näiden hakemusten määrä on pysynyt maltillisena, mutta ennustetta ei toki ole vielä muutettu. Perusteita ennusteen muuttamiseen ei ole katsottu olevan vielä, mikä tarkoittaa sitä, että ennakoidaan, että tämän vuoden 2016 aikana Suomeen saapuu suunnilleen puolet siitä määrästä turvapaikanhakijoita kuin viime vuonna, vähän enemmän. Tämän kuvan mä halusin näyttää teille sitä varten, että periaatteessa kun katsotaan sitä, että miten te varmaan tiedätte, että meillä on omat ohjeistukset siitä, että miten turvapaikanhakijoita seulotaan tarttuvien tautien osalta ja sitten myös rokotetaan. Ja tässä on tietty aika väli, milloin ajatellaan, että tämä pitäisi toteutua. Ja nyt jos ajatellaan, että meillä on tiedossa se, että tässä loppuvuodesta on niin kuin melko ymmärrettävää, että terveydenhuoltopalvelut ei pysynyt perässä siinä, mitä tapahtui viime syksynä, mutta että meillä on ollut jo niin kuin nelisen kuukautta semmoista jaksoa, mikä on ollut vähän rauhallisempi. Ja jos ajatellaan niitä aika tavoitteita, mitkä nyt liikkuu parin kuukauden skoopissa, niin voitaisiin ajatella, että nyt alettaisiin olla siinä tilanteessa, että ollaan tilanteen tasalla. Palataan tähän. No nyt käydään vielä nopeasti läpi niitä lakiperusteita, mitkä liittyy sitten turvapaikanhakijoiden terveydenhuoltoon, että teidän on myös tärkeä tietää vähän, että missä liikutaan. Ja turvapaikanhakijoiden terveyspalvelujen lakiperuste, siinä on kyseessä on siis terveydenhuoltolaki, vastaanottolaki, tartuntatautilaki, ja sitten STM on tehnyt ohjeistuksen terveystarkastuksista.
ehkä semmoinen perusnyrkkisääntö on se, että kaikki turvapaikanhakijat on oikeutettu kiireelliseen sairaanhoitoon ja välttämättömään terveydenhuoltoon. Näiden määrittely on niin 10 eri luennon aihe, mutta että lähtökohtaisesti tämä on semmoinen kokonaisuus, mikä liittyy turvapaikanhakijoille. Myös tartuntatautilaki tuo tähän lisää sisältöä, mutta sitten on vielä tämmöisiä erityisryhmiä, kuten alaikäiset. Eli alle 18-vuotiaat lapset on oikeutettu täysin kaikkiin samoihin palveluihin kuin mitä sitten kantasuomalaiset. Kaikki terveyspalvelut, joita kantasuomalaiset saisi, kuuluu myös sitten alaikäisille. Sama koskee sitten muita haavoittuvissa ryhmissä olevia henkilöitä. No nyt mennään niihin rokotussuosituksiin. Ja mä vielä korostan tässä, että näiden rokotusten osalta niin THL:n sivuilta löytyy erittäin selvät ohjeet siitä, että mitkä rokotteet kenelle. Turvapaikanhakijalasten osalta tämä on hirveän selkeää, koska he on oikeutettu samaan terveydenhuoltoon kuin mitä kantasuomalaiset, eli kaikki rokotteet, mitkä kansalliseen rokotusohjelmaan kuuluu turvapaikanhakijalapsille. Nyt lähtökohtaisesti sitten lasten kohdalla niin on usein ongelmia siinä, että siinä vaiheessa kun turvapaikanhakija tulee Suomeen, niin määritetään, mitkä ne rokotteet on, mitä tarvii antaa, ja lasten kohdalla usein rokotustiedot on puutteellisia. Ja se tarkoittaa sitä, että kun pyritään siihen, että lapsi suojataan mahdollisimman hyvin rokotuksen ehkäistäviä tauteja vastaan, niin se tarkoittaa sitä, että usein joudutaan aloittamaan alusta rokotusohjelma. Ja rokottamiseen voidaan käyttää kansallisen rokotusohjelman rokotteita, ja nyt THL-linjaus on ollut koko ajan, että näiden kansallisten rokotusohjelman rokotteiden tulisi lapsille tulla sieltä, mistä ne tulee kaikille muillekin, eli lastenneuvolasta ja kouluterveydenhuollosta. Sieltä niitä jaetaan automaattisesti joka tapauksessa, niin sieltä niiden tulisi myös tulla lapsille. Ja Migri korvaa nämä kustannukset, vaikka siis kunnollisesti tämä toteutettaisiin, niin sitten Migri korvaa ne kustannukset. Joo. Aikuisilla tilanne on se, että THL suosittelee, että aikuisten rokotussuoja tulisi tarkistaa siinä vaiheessa, kun Suomeen tullaan. Ja sitten tässä on ne rokotteet, joita suositellaan, että turvapaikanhakija saa, mikäli sitten tietoa aikaisemmasta rokotushistoriasta ei ole. Poliorokotukselle on oma erillinen ohjeistuksensa. Ja näiden rokotusten lisäksi sitten vielä influenssarokotetta on suositeltu turvapaikanhakijoille, ja ajankohta alkaa olla jo vähän kyseenalainen. Okay. Mutta melko yksinkertaisesta asiasta on kyse siinä, että kenelle annetaan ja mitä rokotteita. Vielä korostan, että THL:n sivuilta löytyy tähän erittäin suoraviivaiset ohjeet. No sitten mennään rokotusten toteutumiseen. Tässä on aikaisemmin puhuttu paljon siitä, että miten me seurataan rekistereistä, miten rokotukset toteutuu. Ylipäätään seurataan tartuntatautien tilannetta rekisteripohjaisesti. Turvapaikanhakijoilla meillä ei ole tämmöistä mahdollisuutta, sillä heillä ei ole henkilötunnusta tai sitten heillä on generoitu henkilötunnus, joka ei ole konsistentisti sama. Me ei hyödytä niistä rekistereistä. Tai me hyödytään niin, että me voidaan katsoa, että kuinka moni henkilötunnukseton henkilö rokotusrekisteristä löytyy, mutta tähän porukkaan kuuluu myös sitten muun muassa opiskelijoita ja matkailijoita. Niin me tehtiin nyt maaliskuun puolivälissä nimenomaan huomioiden se, että meillä on silloin syksyllä ollut se suurin määrä porukkaa. Maaliskuun puolivälissä ajateltiin, että nyt on hyvä hetki kysyä tilanteesta vastaanottokeskuksista. Ja me kysyttiin verkkopohjaisella kyselyllä kaikista vastaanottokeskuksista terveydenhoitajilta, mikä heidän tilanteensa on rokotusten suhteen. Kysyttiin myös seulatutkimuksia ja alkutarkastuksia ja niin edespäin. Ja tähän kyselyyn vastasi 3/4 niistä vokeista, jotka silloin toimi, suunnilleen 150. Ja näiden 150 vokin alueella, eli vastaanottokeskuksen tai piirissä, oli noin 25 000 turvapaikanhakijaa, että aika hyvä määrä saatiin kiinni, jos niitä noin 30 000 on, niitä turvapaikanhakijoita oli silloin. Ja mä käyn läpi ne vastaukset tässä vielä lopuksi, ja nämä on jaettu avien alueelle. Eli ne on jaoteltu silleen, että minkä avien alueella nämä turvapaikanhakijat on, minkä avin alueella vokit on, koska aveilla on omia ohjeistuksia kanssa, jotka sitten määrittää sitä, että miten toimitaan.
Ihan yhteenvetona vielä, aikuisten turvapaikanhakijoiden rokotussuoja täydennetään. Lapsille tarjotaan kaikki Suomen kansallisen rokotusohjelman mukaiset rokotteet ja aikaisemmin saadut rokotteet otetaan huomioon siinä vaiheessa, kun näitä rokotteita suunnitellaan. Lasten kohdalla usein joudutaan aloittaa alusta rokotusohjelma. Ja rokotusten toteutumisessa on suuria alueellisia eroja, ja peilaten tähän Tanelin esitykseen, tämä on sellainen asia, mikä on hyvä pitää mielessä. Kiitos paljon. Kiitämme Ottoa hyvästä koosteesta. Ja nyt netin kautta on tullut, puhelimella on tullut yksi kysymys, eli Niina kysyy sen, ja mä kaivan sillä aikaa tuolta esille nyt ne sivut, mihin Otto koko ajan viittasi. Joo, tämmöinen kysymys on tullut. Mistä saadaan rokotusvastuulääkäri? Ei saada kunnasta, ei terveystalolta. Voisiko ylempi taho määrätä? Kunnat ei kuuntele THL:n suosituksia. Tämä on semmoinen kysymys, mikä on, tämä on iso ongelma, ja tähän se perustuu, miksi niin kuin suuri osa rokotuksista tai suuri osa näistä puuttuvista rokotteista, niiden puutos perustuu siihen, että se systeemi ei ole pystyssä, mitä tarvitaan. Että lähtökohtaisesti meillä on henkilöt, jotka voi rokottaa, ja periaatteessa rokotteet toimitetaan, mutta että se infrastruktuuri ei ole pystyssä. Tämä perustuu siihen, että Maahanmuuttovirasto, joka vastaa näistä kustannuksista, on tehnyt sopimuksia yksityispuolen kanssa ja siis toki myös kunnallisen puolen kanssa. Eli Maahanmuuttovirasto voi valita, tai vastaanottokeskus voi valita, että ostaako palvelut, terveydenhoitopalvelut yksityiseltä tai sitten julkiselta puolelta. Rokotusten kohdalla meillä yksityisen puolen kanssa ei ole sellaista traditiota ehkä samalla lailla kuin sitten voi olettaa. Mutta tämä rokotusvastuulääkäri voidaan siis, se voi olla, että tämä on meillä suurimmassa osassa Suomen vokeista rokotusvastuulääkäri tulee kunnalliselta puolelta. Se on sitten tartuntatauteista vastaava lääkäri tai sitten saattaa olla terveyskeskukseen joku asiasta kiinnostunut lääkäri. Mutta meillä on myös vastaanottokeskuksia, jotka ostaa tämän palvelun yksityiseltä puolelta. Eli nämä molemmat keinot on mahdollisia, mutta toki meidän suositus on, että kun kyse on kansallisen rokotusohjelman rokotteista, niin tämä prosessi pyrittäisiin pitää kunnallisella tasolla. Niin, tuossa lähetetyssä viestissä ei kyllä annettu mitään tietoa siitä, että mistä suunnasta tämä kysymys tuli, että siihen on vähän vaikea sit muuten noin kantaa ottaa, että onko jotain alueellisia vaikeuksia sitten löytää niitä. Mutta mielellään, jos tämmöisiä vaikeuksia rokotusten toteuttamisessa on, niin sitten Migrillä Maahanmuuttovirastolla on terveystiimi, johon myös minä ja Karoliina kuulutaan. Me ollaan tosi mielellään tietoisia niistä rokotusvaikeuksista, koska meidän prioriteettina on kyllä saada nämä asiat mahdollisimman nopeasti eteenpäin niillä alueilla, missä tämä ei toimi. Siellä on salissa vielä käsi pystyssä, mä näytän äkkiä tästä vaan sitten, että meidän THL:n rokottaminen etusivulta pikkasen rullaamalla alaspäin löytyy siis ensinnäkin tämmöinen ihan turvapaikanhakijoiden parissa työskentelevien rokotuksista, koska sitäkin asiaa kysytään ihan paljon. Mutta sitten meillä on turvapaikanhakijoiden rokottaminen, löytyy täältä eri ryhmien rokotusten kautta, ja täällä on erikseen ihan, että turvapaikkaa hakevien rokotukset, ja siitä klikkaamalla päästään kootulle sivulle, jossa on paljon asiaa. Lapset ohjeistetaan suoraan tänne maahanmuuttajarokotusten sivuille, koska heidät tosiaan, niin kuin, heille kuuluu kaikki, kuten Suomen kansallisen rokotusohjelman rokotteet muillekin lapsille. Ja pikkasen on sitten koottu tällaisia linkkejä, jotka muuten olisi käteviä sitten näissä tilanteissa. Siellä oli yksi kysymys, sallitaan vielä, ja sitten me salista lähdetään syömään. Sellainen kommentti, että mä olen Helsingistä Punaisen Ristin vastaanottokeskuksesta, ja mä olen ollut marraskuusta saakka töissä siellä, mä olen terveydenhoitaja. Me ei olla vieläkään pystytty rokottamaan ensimmäistäkään asiakasta tai asukasta meidän Mä olen hyvin kokissa. Tietoinen. Se alkaa olla tosi turhauttavaa, kun on terveydenhoitaja ja olisi jääkaapit ja kaikki kunnossa, mutta asiat ei vaan etene. Mä olen ymmärtänyt, että tähän on tulossa ratkaisu kyllä niin kuin lähiviikkojen aikana, ja Mirjan kanssa eilen on keskusteltu asiasta, mutta mä olen tuskaisen tietoinen tästä kyllä. Niin mekin ollaan. Niin.
No niin, kaikki samassa purjessa kuitenkin veneillään niin sanotusti ja purjehditaan, että yhteisillä asioilla ollaan. Siellä olisi käsi pystyssä, olisiko se nimenomaan juuri tähän asiaan liittyvä. Jaksaako sali kuunnella? Ja teetterin päästä päästellään tietysti jo ihmisiä toki syömään ja omiin puuhinsa. No, nyt sallitaan tämä yksi kysymys ja sitten. Mä nopeasti esitän tämän kysymyksen liittyen nimenomaan näihin rokotuksiin myös. Niin miten toimitaan kuntien kohdalla, ketkä kieltäytyy hoitamasta lapsia, eli ei anna lasten neuvolapalveluita eikä myöskään kouluterveydenhuoltopalveluita? Hirveän mielellään, jos te olette yhteydessä meihin. Me tiedetään, niitä kuntia loppujen lopuksi ei ole hirveän paljon. Siis lähtökohtaisesti meillä on se tilanne, että niin kuin kirkkaasti suurimmassa osassa Suomen kuntia tämä asia toimii niin, että lastenneuvola, äitiysneuvola, kouluterveydenhuolto toimii siellä, missä kantaväestön lastenneuvola, äitiysneuvola ja kouluterveydenhoito toimii. Eli periaatteessa nämä turvapaikanhakijalapset ja raskaana olevat äidit integroidaan niihin systeemeihin, jotka on, joka on tietyllä tavalla se ehkä kaikkein kevyin ratkaisu monella tavalla. Se nyt riippuu, keneltä kysytään, mutta lähtökohtaisesti se on se paikka, missä neuvolatoimintaa toteutetaan. Ja meillä on myös se tilanne, että meillä ei julkisella sektorin ulkopuolella ole lastenneuvolatoimintaa kuin ehkä yhdessä kunnassa. Jolloin sitten koska nyt STM helmikuussa otti sen kannan, että kunnat on loppukädessä velvollisia järjestämään näitä palveluja turvapaikanhakijoille, niin sitten me pyritään kyllä aina neuvotteluteitse tämmöisissä tilanteissa, missä ongelmia on, niin päätymään järkevään lopputulokseen. Et mielellään laita meille viestiä. Tähän voisin ihan vain kommenttisesti sanoa, että se on niin paljon järkevämpää kuin ne lasten neuvola, ja ihan pienten lasten, puhutaan alle 2-vuotiaiden lasten rokottamista, joita on toki tietysti tässä ryhmässä todella vähän, niin ne rokotteet on valmiiksi neuvoloissa, ja ei oikein ole järkevää sitten tehdä sitä pientä sillisalaattia, että kustannukset kasvaa aika paljon, kun lähdetään sitä pieniä määriä rokotteita kuljettelemaan sitten vastaanottokeskuksiin kuin sun muihin, ja se tietotaito ja kaikki kiinni pitämisen ohjaamiset, kaikki tällaiset on siellä valmiiksi, niin vähimmällä päästään, kun rokotettaisiin siellä, missä ne rokotteetkin valmiiksi ovat. Hyvä, mutta nyt me päästetään sali tästä syömään. Ja